Joo, mä olen siis Jelinin Maija ja mä olen koulusovitteluhankkeen projektipäällikkö, toiminut 10 vuotta Suomessa kehittämässä vertaissovittelua, joka on tänä päivänä jo muuttunut lähinnä niin kuin tällaiseksi, voi sanoa, laajentunut koulusovitteluksi. Se alkoi siitä, että lähdettiin sovittelemaan oppilaiden välisiä ristiriitoja siellä kouluyhteisössä, mutta se on siitä lähtenyt sitten kehittymään, kun on huomattu, että tämähän toimii, niin oppilaiden ja opettajien välisiä tilanteita sovitellaan tänä päivänä ja nyt parhaimmillaan ollaan sitten kouluttamassa ensimmäisiä suomalaisia restauratiivisia kouluja, jossa koko sen kouluyhteisön niin kuin työskentelyn lähtökohdaksi otetaan tämmöiset restauratiiviset mallit. Eli näin oikeastaan me puhutaan siitä meidän perusasiasta, siitä sovittelusta, siitä vertaissovittelustakin tavallaan, että mikä se meidän sovittelumallin ydin on, mutta että tänä päivänä sitä niin kuin laajasti käytetään koko tässä niin kuin oppimisyhteisössä. Me työskennellään peruskouluissa, ylä-ala-asteilla, sitten me työskennellään lukioissa ja ammattikouluissa. Ja nyt ihan uutena alueena syksyllä lähtee varhaiskasvatuksen puoli, eskari-viskarit pääsevät sitten sovittelemaan myös näitä juttuja. Yksin en tätä työtä tee, vaan meitä on tiimi. Mä olen Saarisen Eeva ja toiminut nyt sitten 6 vuotta tässä koulusovitteluhankkeessa täyspäiväisesti. Ja koulut mielenkiintoisia paikkoja, opettajat on niitä henkilöitä kanssa, kasvattajat, pedagogit, joilla se opettaja puhuu 80% ja lapsi puhuu 20% perinteisesti konfliktia käsitellään, niin me ollaan nyt tämä 10 vuotta oltu tuomassa tätä herruudesta vapaata keskustelua, semmoista auktoriteettivapaata selvittelyä sinne koululle, ja näitä on nyt kymmeniä tuhansia näitä koulusovittelijoita, oppilaitossovittelijoita siellä, ja me ollaan nähty niitä tämän kokoisia ja täytyy sanoa, että se on komea areena tehdä töitä, koska sieltä löytyy sitä potentiaalia ja lahjakkuutta ja osaamista. Tuntuu toisaalta enemmän kuin meitä, jotka ollaan jo analyysin läpi tunkevia. Ari Väisänen kouluttajana ja yhteyspäällikkönä tässä hankkeessa. Mä oon saanut olla mukana kanssa alusta saakka sieltä vuodesta 2000, kun lähdettiin kehittämään tätä. Oma tausta olin silloin opettajahommissa laaja-alaisena erityisopettajana koulussa, jossa 90-luvun loppupuolella vähän harjoiteltiin, että mitä se sovittelu voisi olla, ja pääsin tuomaan sitten sitä koulun näkökulmaa tähän mukaan, ja sillä tiellä ollaan. Ja sen sukupolven ajan tässä, niin hienoa nähdä se, että sitä sukupolvea on tulossa tuolta, ja nämä lapset ja nuoret, niin kuin itse asiassa tuossa Maijan gradussakin otsikossa, että lapsikin osaa sovitella. Eli kyllä tässä niin kuin mahdollisuudet on siihen, että tämä meidän yhteiskunta rakentuu tämmöiselle sovittelevalle, työotteelle, restauratiiviselle ajattelulle kaiken kaikkiaan. Lapset ja nuoret on osa tämän homman. Mutta ehkä siellä on se hieno puoli, että ne ei ole tosiaan analyysin läpitunkemia vielä, eli sieltä löytyy sitä niin kuin luontaista osaamista tämmöiselle sovittelevalle. Ja siitä me siirryttiin OPM alle ja siitä me sen jälkeen ollaan oltu sitten Raha-automaattiyhdistyksen rahoituksella toiminnassa. Vielä yksi seikka, mikä meistä 3 pitää sanoa, me ollaan kaikki rikossovittelijoita. Mä taisin tuossa jo sanoa, että mä oon 10 vuotta rikossovittelua tehnyt, erikoistunut nimenomaan lapsiperheisiin, lastenjuttuihin, vanhemmat mukana sovittelussa lähes aina. Eeva on 4 vuotta tehnyt ja pienimmät rikospuolelta tulleet on ollut ykkösluokkalaisia lasten sovitteluja. Ja meille on niin kuin hyvin tärkeää, että me säännöllisesti sovitellaan juttuja, että meidän oma tatsi siihen, mitä sitä sovittelun todellisuus perheiden ja lasten kanssa on, niin pysyy. Ja nyt ihan uutena on sitten Harri. Jos sä oot 4 vuotta, niin mä oon 4 keissiä. Niin. Sovitellut ihan tuore sovittelija ja tämä on yksi osa myös tätä meidän työtä liittyy tähän kehittämiseen. Näillä eväin me mennään. Meillä on hyvä tiimi. Tän haluan aina niin kuin näyttää silloin, kun me lähdetään kouluttamaan kouluissa opettajia. Meidän lähtökohta on se, että yhteisössä kuin yhteisössä on erilaisia konflikteja. Me puhutaan konflikteista silloin, kun on tapahtuma, joka aiheuttaa mielipahaa siellä koulussa oppilaiden välillä tai opettajan ja oppilaan välillä. Ja me ei arvoteta sitä mielipahan suuruutta. Jos mielipahaa syntyy, se on konflikti, joka voidaan ratkaista. Ja nimenomaan niin kuin Nils Christie aikanaan norjalainen proffa on sanonut, ehdottomasti niin, että se on arvokas asia, josta voidaan oppia, kun me yhdessä lähdetään ratkomaan niitä asioita. Se on niin kuin kokonaisena lähtökohta tässä meidän toiminnassa. Se on gradutyö, jossa mä kysyin
oppilailta itseltään, että mitä tässä sovittelussa opitaan ja miten se systeemi heidän mielestään toimii. Ja mä löysin sen koko systeemin tähän kuvaan. Tässä on sekä sovittelun prosessi, että sovittelun vaiheet, että sovittelun oppimisen sosiaalisessa oppimisessa tärkeää on se pystyvyyden käsite. Eli että tulee se kokemus siitä, että minä itse pystyn johonkin. Siinä usein verrataan itseä johonkin toiseen, tai jos toi pystyy, niin mäkin pystyn siihen. Yhteistoiminnallinen oppiminen tarkoittaa yhdessä tekemistä, reflektointia, uuden toimintamallin kokeilua, reflektointia ja sitten tavallaan sen reflektoinnin jälkeen oman käytöksen muuttamista pysyvästi johonkin suuntaan, joka on siinä reflektiossa todettu, että dialogi on puhtaasti vuorovaikutusta, johon Isaacs kyllä liittää aika isolla kentällä myös muita tämmöisiä taustaoletuksia, kuten esimerkiksi kunnioituksen hirveän vahvasti. Että siellä tarvitaan siellä vuorovaikutustilanteessa erilaisia elementtejä. Tilaan, että Wickens, joka on siellä ympäristöpsykologiassa määritellyt, mikä on restauratiivinen tila, niin hän katsoo, että se pitää olla sellainen tila, jossa ihminen pystyy voimaantumaan, jossa ihminen pystyy irtautumaan siitä ympäristössä, missä hän tällä hetkellä on, jotta hän pääsee sellaisen tilaan, jossa hän pystyy kokemaan turvallisuutta, olemaan osallinen ja voimaantumaan siinä asiassa, mitä hänellä on. Esimerkiksi brittiläinen tohtori Belinda Hopkins, jonka kanssa me tehdään vahvasti yhteistyötä, niin hän oli joskus pohdiskellut jonkun sosiaalipsykologin kollegansa kanssa, että moniako teorioita he löytäisivät restauratiivisen pedagogian, niin kuin he nimittää, niin mitä he kehittää, tai Hopkins kehittää, niin sinne taakse, niin he sanoivat, että he löysivät 26 teoriaa sinne taakse. Eli täällä on mahdollista, että lähdetään tutkimaan tänne näitä palloja, paljon kaikkea muutakin, mutta niiden tuloksena nyt olisi tulemassa ikään kuin uusi restauratiivinen pedagogia tai restauratiivinen oppiminen, mitä tässä me ollaan nähty. Ja mä tällä hetkellä kerään aineistoa väitöstyöhön, jossa mä nimenomaan pyrin hahmottamaan, mitä se restauratiivinen pedagogiikka on. Mut siellä kulkee nämä teemat läpi, että siellä on jokaisella on arvokas oma näkökulmansa, ajatukset vaikuttaa tunteisiin ja tunteet vaikuttaa tekoihin, eli puhutaan tunteista. Tulee empatiakokemusta, oppimista siitä. Tunnistetaan niitä tarpeita, jotta voidaan luoda sitä ratkaisulle oikeaa pohjaa. Ja tämän ratkaisun myötä tulee tämä luottamus siihen, että minä pystyn, saman kautta voimaantuminen ja luottamus myöskin siihen toiseen osaan. Tämä vertaissovittelu ja sitten tämä, mitä me ollaan nyt lähdetty viemään eteenpäin vahvemmin sovittelevan ja restauratiivisen koulun mallia, niin rakentuu myöskin hyvin paljon tämän tyyppiselle, eli me pystytään sovittelevalla työotteella koulusovittelua, vertaissovittelua rakentamaan tämmöistä hyvää pohjaa sinne kouluun, että lasten ja nuorten maailmaan, myöskin lasten ja nuorten oppilaiden ja opettajien välisiin suhteisiin. Sitä kautta, kun ne rakennetaan ne hyvät pohjat sinne, puhutaan niin sanotusti proaktiivisesta toiminnasta. Sitten kun tarvitaan reaktiivista toimintaa, eli sovittelua, kun se ristiriitatilanne, konflikti, erimielisyys, mielipaha tapahtuu, niin sitten meillä on niitä menetelmiä, joista vertaissovittelu, koulusovittelu on yksi. Ja sitä kautta myöskin voidaan lähteä sovittelemaan myöskin hyvin vaikeita tilanteita siellä koulumaan. Selkeästi sieltä päin on tullut sitä kysymystä, että saadaanko me tätä lisää, koska sitten kun se opettaja innostuu siihen, että ai niin lapsi voi puhua 80%, niin ne innostuu yleensä tosi vahvasti. Niin ne pyytää tavallaan niin kuin lisää, ja nyt meidän uusimmat koulutukset pitää sisällään niin kuin näitä kenttiä, eli sitä ennaltaehkäisevää. Ja sitten toisaalta, niin kuten huomasitte, niin me ei puhuta restauratiivisesta oikeudesta, vaan me puhutaan restauratiivisesta ajattelusta tai restauratiivisista menetelmistä tai restauratiivisesta lähestymisestä. Sovittelu ja restauratiiviset menetelmät tuo osallistumisen mahdollisuuden lapsille ja nuorille siellä, vaan todellakin siinä arjessa, siinä elämässä, niin voidaan todella itse olla osallistumassa.